Miten löytää sille omalle kalaporukalle se unelmien kalastuskohde? Eli nyt siis pureudutaan siihen kalastusvaellusta eniten määrittävään tekijään ja siksi ehkä siihen kutkuttavimpaan osuuteen, eli kohteen valintaan ja siihen liittyviin tekijöihin. Morjesta ja tervetuloa tämän oppaan kakkososan pariin. Ykkösjaksossa käytiin läpi laaja tietopaketti liittyen kalastusvaeltamiseen ja kalastukseen Lapissa yleisestikin. Ja tässä kakkososassa siirrytäänkin sitten pohtimaan, minkälaisia erämaisia kohteita Lapista löytyy kalastusvaeltajalla. Karkeasti ensimmäinen puolikas tästä jaksosta on tietopuolta ja loppupuoliskossa ruvetaan konkreettisesti kartan ja ilmakuvien avulla suunnittelemaan vaellus- ja reittisuunnitelmaa ja vähän kalapaikkojakin meidän valitsemaan kohteeseen. Ja siihen kohteeseen sitten kolmosjaksossa toteutetaan vaellus ja laitetaan suunnitelma ja opit käytäntöön ja nähdään miten meidän kävi. Vaikka tässä käytetäänkin esimerkkinä meidän toteuttamaa vaellusta, niin oppaan tarkoitus ei ole siis antaa mitään valmista kohdeehdotusta, vaan tarjota eväitä ja innostaa suunnittelemaan kalastusvaellus jonnekin omaan kohteeseen, joka sopii omille toiveille ja kokemustasolle. Ja muistutuksena, että näitä oppaan teemoja käsitellään kattavammin vapaalajalla.fi-sivulle kootun nettioppaan puolella, eli sitä kannattaa ehdottomasti hyödyntää näiden videoiden rinnalla. Nettiopas löytyy helpoiten pikalinkistä kalastusvaellus.fi. Heti alkuun on tärkeää todeta, että se mikä kenellekin on se paras kohde vaihtelee monen tekijän mukaan. Ja se vaelluskalastamisesta tekeekin myös hienoa, nimittäin se unelmien reissu tai kohde voi olla hyvin erilainen riippuen siitä keltä kysyy. Hienoja vaelluskohteita löytyy myös etelämmästä, mutta kun puhutaan erämaisemmista vaelluksista, mikä on tämän oppaan painopiste, niin todennäköisimmin kohteeksi valikoituu Suomen, Norjan tai Ruotsin pohjoisosat, eli yleisnimitykseltä Lappi. Vaihtoehtoja siis riittää ja runsauden pulassa voi olla hyvä vähän rajata kohdevaihtoehtoja itselle sopiviin pienempiin alueisiin, joista valita se kohdealue ja lopulta tarkka vaelluskohde. Armollista ja palkitsevaa vaelluksen suunnittelusta tekee se, että lähes jokaisesta erämaalammesta ja joesta löytyy edes jonkinlainen kalakanta, ja kohdesuunnittelijan tehtäväksi jää valita lukuisista vaihtoehdoista jokin sopivan kulkumaaston ja etäisyyden päässä oleva vaihtoehto. Suomen Lapista löytyy monipuolisesti kalastettavaa retkeilevälle kalastajalle, ja tietysti mitä enemmän on valmis rinkkaa kantamaan, niin sitä laajemmaksi mahdollisuudet kasvaa. Seuraavaksi käydään läpi siis Suomen Lapin olennaisimpia erämaa-alueita kalastajan näkökulmasta. Lähdetään liikkeelle läntisimmästä Lapin kolkasta ja siitä edetään itäänpäin ja kiepsautetaan sieltä Suomineidon päälaen kautta. Ensimmäisenä listalla on siis Käsivarren erämaa. Käsivarren seutu on maisemallisesti tosi vaihtelevaa ja kalastaja löytää monenlaisia kohteita, niin jokia kuin seisovaakin vettä. Myös kalalajien kirjo on laaja, eli Käsivarren alueelta voi tavoittaa oikeastaan kaikki yleisimmät kalastusvaeltajan kalat. Tunnettuja vaelluskalastajan jokia Käsivarressa on esimerkiksi Poroeno, Toriseno ja Lätäseno. Kun jatketaan itäänpäin, niin seuraavana vuorossa on laaja Pöyrisjärven erämaa. Se on maastoltaan Käsivarren alueeseen verrattuna aika tasainen, mutta maisemaltaan silti vaihteleva. Käsivarren erämaan tapaan kalasto on täälläkin laaja. Pöyrisjärven erämaan Nimikkojärven eli Pöyrisjärven ympäristö tunnetaan perinteisesti isoista harjuksista, mutta alueelta voi saada myös taimenta ja rautua sekä mukavaan mittoihin kasvavaa ahventa. Suomen suurin kansallispuisto eli Lemmenjoen kansallispuisto on myös kalastuksellisesti kiinnostava kohde. Sieltä löytyy vaihtelevasti sekä pieniä järviä että virtavesiä ja tietysti se itse Lemmenjoki sivujokineen. Tavoiteltavat kalat on pääasiassa laajasti esiintyvä harjus sekä taimen. Hammastunturin erämaa sijaitsee Lemmenjoen ja Urho Kekkosen kansallispuistojen välissä. Puuttomia tuntureita löytyy, samoin kuin joitakin virtavesiä, mutta kalastus keskittyy pääosin metsäisille järville.
Erämaan eteläosassa virtaava Ivalojoki sopii myös hyvin kalastukseen. Muotkatunturin erämaasta löytyy niin virtavesiä kuin järviä ja lampiakin. Hankala maasto pitää erämaaseudun kävijämäärän vähäisenä ja aina kun kalastuspaine on pientä, niin yllätysten mahdollisuus kasvaa. Muutenkin jos kaipaa reissulta sitä erämaan rauhaa, niin Muotkatunturin erämaassa sen pääsee kokemaan. Kun siirrytään Muotkatunturin erämaasta pohjoiseen, niin päädytään toiseen laajaan erämaahan, eli Paistunturin erämaahan. Alueen halkaisee Kevon luonnonpuisto, missä kalastus on kielletty, mutta muuten erämaan järvet ja rajoittamattomat virtavedet sopii hyvin vaelluskalastuksen kohteeksi. Paistunturin erämaan itäpuolella, ihan Suomen pohjoisimmassa kolkassa, sijaitsee Suomen Lapin suurin erämaa-alue, eli Kaldoaivin erämaa. Kaldoaivista löytyy monipuolisesti eri kokoluokan jokia ja järviä, mikä tarjoaa mahdollisuuden valita kalastuskohteita laajalla kirjolla vaikka yhdenkin vaelluksen aikana. Ja myös hyviä kaloja on Kaldoaivista mahdollista haaviin saada. Vätsärin erämaa sijaitsee Suomineidon takaraivolla Inarijärven koillispuolella. Kalastajaa kiinnostaa erityisesti Vätsärin vaihtelevan kokoiset ja syvät läpikirkkaat järvet. Jokivesiä taas on Vätsärissä vähemmän. Jalkaisin seutu on monilta osin haastavaa edetä, eikä se ole ehkä ihan kaikkein helpointa suunnistettavaakaan. Backraft, kanootti tai muu vesikulkuneuvo auttaa Vätsärin syvillä järvillä liikkumista ja kalastamistakin, etenkin jos kala ei liiku rannan tuntumassa. Inarijärvi on Suomen kolmanneksi suurin järvi ja otetaan se tähän myös erikseen, vaikka se ei ehkä ainakaan perinteisen rinkkavaelluksen kohde olekaan. Inarijärvelle kalaan aikovan kannattaakin ottaa alleen vene tai muu vesikulkupeli. Etenkin jos on melojen liikkeellä, niin kannattaa pitää järki kädessä reittiä valitessa, nimittäin tuulen noustessa aallot kasvaa äkkiä isoiksi ja onnettomuuden sattuessa rantaan on pitkä matka. Sarmitunturin erämaa on mielenkiintoinen kokoluokaltaan pienempi alue kalastajalle. Vesistö koostuu suurimmaksi osaksi järvistä, mutta myös jokivesiä löytyy kalastettavaksi. Sarmitunturin erämaa ei ole ehkä sitä tunnetuinta kalaseutua, mutta sen myötä myös vähemmän kalastettua ja ennakkoluuloton kalastaja voi päästä yllättymään. Viimeisenä listalla on Urho Kekkosen kansallispuisto tai lyhyemmin UKK-puisto, joka on myös tosi suosittu retkeilykohde. Kalastajalle UKK:sta löytyy mukavasti järviä ja jokia, kuten Luttojoki ja siihen yhdistyvä Suomujoki. Kalasto on melko monipuolista ja mahdollisuus myös raamikkaampiin taimeniin tai harjuksiin on olemassa. Suosittuna vaellusseutuna retkeilyreittejä ja polkuja sekä myös autiotupia ja tulipaikkoja on paljon, ja liikkuminen ja leirielämä niiden myötä myös kalastusvaeltajalle helpompaa. Nyt on käyty läpi kalastajan näkökulmasta Suomen Lapin tärkeimmät erämaa-alueet, mutta kalastusvaeltajia kiinnostavia ja tavoitettavissa olevia vesiä löytyy siis myös Norjan ja Ruotsin Lapista. Ja aloitetaan Norjasta. Kun puhutaan kalareissusta Pohjois-Norjaan, niin hyvin usein se tarkoittaa Finnmarkia, joten keskitytään tässä video-oppaan puolella nimenomaan Finnmarkiin. Finnmark on siis Norjan pohjoisin ja suurin lääni, josta suurin osa on erämaa-aluetta. Kalastajille riittääkin koluttavaa sen vesissä, ja vertailukohdaksi Finnmarkin alueen laajuudesta sopii se, että koko Suomineidon käsivarsi, eli käytännössä Enontekiön kunta, mahtuisi sen sisään lähes 6 kertaa. Kalastus- ja lupasäädösten puolesta Finnmark on kuitenkin pääasiassa yhtenäinen alue, joten se on hyvä käsitellä yhtenä kokonaisuutena. Finnmarkista löytyy hyvin monenlaista maastoa ja maisemaa. Norjan korkeimmat ja jylhimmät huiput sijaitsevat kuitenkin lännemmässä ja etelämmässä, ja Finnmarkin alue on pääasiassa loivapiirteistä tunturiylänkköä. Norjassa on Suomen ja Ruotsin tapaan laajat jokaisen oikeudet, jotka mahdollistavat vaeltamisen ja retkeilyn kalapaikkojen perässä. Kalastusvaeltajan tavoitelluimmat kalalajit ovat Finnmarkissakin rautu, harjus ja taimen,
ja alemmilla seuduilla tavataan niin ikään siikaa, ahventa ja haukea. Finnmarkissa on myös lohijokia, joihin myydään erillislupia. Lähes koko Finnmarkin sisävedet kattaa sama lupa, eli Fefon sisävesilupa. Lupa maksaa vuorokaudelta noin 10 euroa, ainakin tämän oppaan julkaisuvuonna, ja luvan voi ostaa sivulta natureit.no. Sen lisäksi Finnmarkin sisävesillä ei tarvita Suomen kalastonhoitomaksuun verrattavaa yleislupaa. Kannattaa huomioida, että 16-20-vuotias saa kalastaa ilmaiseksi Finnmarkin sisävesillä, mutta vaikka se nuorislupa onkin maksuton, niin se tulee silti hankkia. Alle 16-vuotias ei puolestaan tarvitse lupaa ollenkaan. Kalastajilta edellytetään päiväkohtaisten saalisraporttien tekemistä reissun jälkeen, eli jos ihmettelet norjankielisiä viestejä sähköpostissa, niin niissä muistutellaan tekemään se saalisilmoitus, ja niitä viestejä ropisee niin kauan kuin käyt sen hoitamassa. Finnmarkin erityispiirre suhteessa Suomeen ja Ruotsiin on se, ettei Finnmarkin sisävesillä kaloilla ole lainkaan alamittoja tai saaliskiintiöitä. Etenkin suhteessa Suomen Lappiin taimenkannat voi Finnmarkissa paljon paremmin, ja jos toivoo pääsevänsä kirjaimellisesti punalihaisen makuun, niin Norjassa se toteutuu huomattavasti todennäköisemmin. Säädöksettömyys lisää samalla kalastajan vastuuta ja valinnan mahdollisuutta ruokakaloja kolkatessa. Suomen taimenen alamittaan tottuneelle voi alkuun tuntua erikoiselta valikoida pannulle keskikoon taimenia sen sijaan, että yrittäisi saada ruokakalaksi niin sanotun mitan täyttävän yksilön. Itse ehkä sanoisin, että yleisesti paras ruokakala ja koko luokka on se, jota kyseisessä vesistössä esiintyy runsaimmin. Eli jos peruskala joltain Finnmarkin tunturijärveltä on vaikkapa 30-senttinen taimen, mutta harvakseltaan siiman päässä mulahtaa selvästi isompikin pilkkukylki, niin ottaisin ne ruokakalat mieluummin tuosta 30 sentin koosta ja vapauttaisin suuremman kalan. Se kuinka paljon ruokakaloja voi ottaa on niin ikään kalastajan harkinnan varassa. Yleisesti mitä pienempi ja helpommin tavoitettava kohde on kyseessä, sitä suurempi merkitys saaliin valikoimisella on. Sen sijaan jotkut syrjäiset, harvoin kalastetut tunturijärvet saattavat olla täynnä vaikkapa keskikoon kalaa, ja ruokakalojen ottaminen vähän reilummalla kädellä voi tehdä tässä tapauksessa kalakannalle vain hyvää. Finnmarkkiin suunnatessa kalastusvälineiden desinfiointi- tai kuivaamisvelvollisuus tulee ajankohtaiseksi, sillä Atlantin lohikannat ei ole immuuneja lohiloiselle. Tämä taas tarkoittaa sitä, että kalastusvälineiden tulee olla joko täysin kuivat tai ne tulee desinfioida ennen kalareissua Finnmarkkiin, jotta lohiloinen ei pääse leviämään näihin vesistöihin. Ja tämä koskee siis vieheiden lisäksi kaikkia tarvikkeita tai vermeitä, jotka on olleet veden kanssa kosketuksissa, kuten kahluhousuja ja kenkiä tai kanoottia. Lohiloista ja eri tapoja desinfioida tai kuivata kalastusvälineet käytiin läpi laajemmin ykkösosassa, ja siitä löytyy tietoisku myös nettioppaan puolelta. Jos suunnitelmissa on kalastusvaellus Ruotsiin, niin usein kohde löytyy Ruotsin pohjoisimman läänin eli Norrbottenin tunturivesiltä. Norrbotten kattaakin suuren osan Ruotsin Lapista ja kätkee sisäänsä runsaasti erämaakohteita kalastajalle. Norrbotten jakautuu pohjoisesta etelään lueteltuna Kiirunan, Jällivaaran, Jokimukan ja Arjeplukin kuntiin. Jokaisella näistä on omat lupa-alueensa ja kalastussäädöksensä, jotka on kuitenkin hyvin toistensa kaltaisia. Lupa-alueisiin lasketaan niin sanotun viljelyrajan yläpuoliset vedet, eli Norrbottenin länsipuolisko. Suomen pohjois-eteläjaotteluun tottuneen onkin hyvä huomioida, että Ruotsissa tunturiseutu ei niinkään painotu pohjoiseen, vaan maan länsiosaan, eli Norjan vastaiselle rajalle. Suomen ja Norjan tapaan myös Ruotsi sopii hyvin vaeltamiseen laajojen jokaisen oikeuksien myötä. Kalastusvaellus Norrbottenin erämaavesillä ei kevennä kukkaroa liiaksi ainakaan kalastuslupien osalta, nimittäin viikkolupa maksaa vain parikymppiä. Sen lisäksi kalastamiseen ei tarvita Suomen kalastonhoitomaksun kaltaista yleislupaa. Tavallisimpia saaliskaloja on Ruotsin Lapissakin samat tutut, eli taimen, harjusrautu, siika, ahven sekä hauki, ja myös lohen pyyntiin on mahdollisuus. Kalojen alamitat eroaa jonkin verran Suomen Lapin vastaavista, ehkä suurimpana erona taimenen alamitta, joka on Norrbottenin tunturivesillä harjuksen tapaan 35 senttiä.
Joissakin vesistöissä taimenella voi olla käytössä myös 35–45 sentin välimitta, eli täsmennykset lupaehdoissa ja lupa-alueen kartta kannattaa syynätä läpi. Lohen sattuessa kohdalle sen tulee ylittää 50 senttiä. Kalastaja saa ottaa korkeintaan 5 harjusta tai taimenta päivälupaa kohden. Ruotsin Lapin vesistöt laskevat pääasiassa Itämereen, jolloin kalastusvälineiden desinfiointia tai kuivaamista ei tarvita. Ruotsissa on kuitenkin joitakin pohjoisia vesistöjä, jotka laskevat Jäämereen, ja näille suunnatessa kalastusvälineet ja kaikki veden kanssa kosketuksissa olleet varusteet tulee desinfioida tai kuivata asianmukaisesti. Ohjeet tähän löydät video-oppaan ykkösosasta tai nettioppaasta. Vielä viimeisenä huomiona se, että Norjassa ja Ruotsissa kalastaessa on hyvä pitää mielessä, että me ollaan tavallaan heidän kalavesillään ja vaellusmaillaan vieraina. Ollaan siis tästä mahdollisuudesta kiitollisia, eli vaalitaan luontoa ja kalavesiä vähintään samalla tarkkuudella kuin kotimaan reissuillakin. Finnmarkin ja Ruotsin kalakohteita voisi käydä tarkemminkin läpi, mutta rehellisyyden nimissä tämän opaskokonaisuuden työmäärä yllätti meidät tekijät täysin ja työviikkojen määrä on enemmän kuin tuplaantunut arvioidusta, joten jossain kohtaa on ollut pakko hitusen helpottaa urakkaa. Lisätietoja Norjan ja Ruotsin vesille kannattaa käydä poimimassa nettioppaan puolelta osoitteesta kalastusvaellus.fi, ja sitä nettiopasta on tarkoitus myös näiltä osin laajentaa tulevaisuudessa. Sopivaan kohdevalintaan vaikuttaa porukan toiveet sekä tietyt rajaavat pointit, ja niitä käydään tässä palapalalta läpi ennen kuin mennään tarkemmin käsiksi kohteen valitsemiseen ja reittisuunnitelmaan. Se, miten pitkän vapaan saa anottua töistä tai lohkaistua kesälomista, vaikuttaa tietysti isosti siihen, minkälaista kalastusvaellusta on mahdollista lähteä suunnittelemaan. Noin 4–7 vaelluspäivää on varmaan varsin yleinen pituus, ja siinä ajassa ehtii tekemään retken jo vähän syrjäisemmillekin vesille. Yleisesti sanottuna, mitä lyhyempi aikaikkuna on käytössä, sitä vähemmän kannattaa aikaa käyttää leiripaikan vaihtamiseen tai muuhun tarpeettomaan patikoimiseen. Useimmilla varsinaisten maastopäivien lisäksi täytyy kokonaisuuteen ynnätä vielä matkustuspäivä suuntaansa. Kohdevalintaan voi vaikuttaa myös ajankohta. Esimerkiksi jotkut korkealla sijaitsevat tunturijärvet saattaa vapautua jäistä vasta heinäkuun puolella. Loppukesän haasteena voi taas olla pienten tunturijokien kuivuminen turhan vähävetisiksi, etenkin jos kesä on ollut kuuma ja kuiva. Samoin jos suunnitelmissa on hyödyntää virtavesiä melomalla, niin tämä mahdollinen loppukauden vähävetisyys kannattaa ottaa huomioon. Aikaisempi vaelluskokemus ja myös matkaan lähtiöiden kunto on hyvä ottaa huomioon kohdetta valitessa, ettei tule haukattua liian isoa palaa. Mutta vaikka kokemus ja kunto riittäisikin, niin ei ole välttämättä mitenkään tarkoituksenmukaista pyrkiä silti maksimoimaan niitä rinkkakilometrejä. Se on ihan siitä kiinni, mitä haluaa siellä reissun päällä priorisoida. Sopivia päivämatkoja vaellukselle käydään läpi myöhemmin tässä jaksossa. Yksi kohdevalintaan vaikuttava tekijä on myös se, mikä on sen niin sanotun vaelluselämyksen painoarvo suhteessa kalastukseen. Jos tärkeintä on päästä hienoihin vaellus- ja retkeilymaisemiin, jossa voi iltasella vähän kalastellakin, niin kohde kannattaa valita ensisijaisesti tämä silmällä pitäen. Monet kalastuksellisesti kiinnostavat erämaakohteet ei ole välttämättä aina niitä kauneimpia tai helpoimpia retkeilyseutuja, mutta parhaimmillaan molemmat elementit tietysti voi toteutua samassakin kohteessa. Kalastusvaeltajan yleisimpiä kaloja, samoin kuin niiden esiintymistä, käytiinkin läpi jo ykkösosassa ja nettioppaankin puolella niistä on laaja artikkeli, joten niitä ei tässä kerrota sen enempää. Se, mikä kala on toiveessa saada siiman päähän, vaikuttaa tietysti myös kohteen valintaan ja saattaa olla jopa se tärkein tekijä. Eli moni lähtee nimenomaan jonkun tietyn kalan perässä, ja silloin se kohde tietysti jo alunperinkin rajautuu sen mukaan, mistä sitä kalaa voisi ylipäänsä saada. Se ei tosin ole aina niin helppo arvailla etukäteen, nimittäin joskus saman seudunkin vesistöt voi erota isosti toisistaan. Esimerkiksi meillä on ollut yhdellä vaelluksella sellainen tilanne, jossa kahta järveä erotti ehkä 20 metrin kaistale, ja toisesta järvestä saatiin rautua ja toisesta vain taimenta. Mutta se tekee toisaalta vaelluskalastamisesta mielenkiintoista, että missään ei ole mitään täsmällistä listausta, että mitä kalaa vaikka jostain tietystä erämaajärvestä voi saada.
Kohdevalintaan vaikuttaa myös se, miten iso porukka on matkaan lähdössä ja millaisia kalastuksellisia toiveita kullakin on. Esimerkiksi jollain voi olla toiveena päästä heittämään uistinto Tunturijärvelle ja toinen taas fiilistelee perhokalastusta jollain pienellä joella. Toisilla myös kalastusinto voi olla huomattavasti kovempaa kuin toisilla ja toiset tykkää paikan vaihtamisesta ja vaeltamisesta. Jos porukassa on monta eri toivetta, niin näistä sitten tietysti sorvataan sopiva kompromissi. Ehkä maininnan arvosta kohdevalintaa mietittäessä on myös se, että miten isossa roolissa on sen pyydetyn kalan syöminen. Tähän taas vaikuttaa niin aluekohtaiset alamitat ja säädökset kuin kalastajan henkilökohtaiset valinnat. Esimerkkinä nyt vaikka taimen, jonka alamitta on Suomen Lapissa yleisesti 50 senttiä, eli mittakala voi monella vaelluksella jäädä haaveeksi. Toisaalta jos sellaisen onnistuukin haavimaan, niin kalastaja saattaa silti pohtia, että olisiko parempi ottaa soppakalat kaloista, joiden kannat voi kyseisellä seudulla paremmin. Tässä kohtaa on myös tärkeää mainita, että tähän pohdintaan vaikuttaa suuresti se, miten ison kalastuspaineen alla seutu on. Eli on ihan eri asia ottaa vaikkapa ton esimerkin mittataimen ruuaksi Erämaajärvellä, jonne olet joutunut vaeltamaan parikin päivää, kuin yleisesti tunnetulla joella, johon pääsee parkkipaikalta valmista polkua. Pyyntimitat ja säädökset vaihtelee myös kohdemaan mukaan. Esimerkiksi Norjan Finnmarkin sisämaan tunturivesillä ei ole alamittoja tai saaliskiintiöitä ollenkaan. Tällöin vastuu sopivien ruokakalojen valinnasta jää kalastajalle. Sitten kun olet löytänyt potentiaalisen kohteen, niin kannattaa saman tien tarkistaa sen alueen lupakäytännöt, sallitut kalastustavat ja mahdolliset muut rajoitukset. Huonolla tuurilla just se houkuttelevimman oloinen kohde voi ollakin vaikka kalastuskiellossa, tai toinen mikä on mahdollista on, että luvat on myyty loppuun. Eli sen puolesta kannattaa olla mahdollisimman ajoissa liikkeellä, niin ei jää ainakaan siitä kiinni. Nimittäin esimerkiksi useille Suomen Lapin laajoillekin erämaakohteille on olemassa lupakiintiöitä. Mutta siihen, miten hätäinen tarvii olla niiden hankkimisessa tai meneekö ne ylipäänsä loppuun, vaikuttaa totta kai paljon se, miten suosittu kohde on kyseessä ja miten iso on lupakiintiö. Ja vaikka mä tämän osion alussa puhuinkin unelmien kalakohteen löytämisestä, niin ei sen todellisuudessa tarvi ihan unelmaa olla. Vähempikin riittää ihan hyvin. Eli vaikka kohde ja kalasto olisi hieno, niin silti säät voi sotkea tai kala voi olla oikukkaalla tuulella. Se unelma kannattaakin löytää ennemmin siitä, että pääsee sinne suunniteltuun kohteeseen nauttimaan erämaaelämästä ja kokeilemaan onnea kalojen kanssa. Mun oma fokuskin on onneksi iän ja kokemuksen myötä siirtynyt vaellukselle lähdettäessä muihin juttuihin kuin kalan kokoon, vaikka isot kalat edelleen kiehtookin. Ja paljon harvemmin tarvii nykyisin reissussa pettyä, kun ei etukäteen aseta kaloille mittatavoitteita. Mitä sopaa meinaa? Ennätystaime. 72 senttinen perholla. Sitten kun ollaan valittu se kohde, tai ehkä jo kohdevaihtoehtojen pohtimisen aikana, niin tulee ajankohtaiseksi reittisuunnitelman tekeminen, eli miten sinne kohteeseen pääsee parasta reittiä. Pohdittavaksi tulee myös se, mikä on sopiva päivämatka, mihin ehkä tulee välileiri ja siirretäänkö leiriä vaelluksen aikana vai ollaanko koko ajan samassa paikassa. Samoin on päätettävä, palataanko samaa reittiä pois vai tehdäänkö joku ympyrälenkki vai ehkä jopa niin, että päätepiste on eri paikassa kuin aloituspiste. Silloin täytyy viedä toinen auto valmiiksi päätepisteeseen odottamaan tai hommata sieltä paluukyyti takaisin lähtöpisteelle. Nämä on sellaisia pohdintoja, mitkä kannattaa tehdä huolella, koska hyvillä valinnoilla säästää parhaimmillaan paljon aikaa ja energiaa rinkan kantamisessa, eli jää enemmän aikaa siihen kaikkeen muuhun, kuten nyt vaikka kalastukseen. Kokemuksen kautta oppii ymmärtämään, että miltä mikäkin karttakuva merkkeineen ja väreinen näyttää todellisuudessa maastossa, ja se taas auttaa paljon sekä kohde- että reittisuunnittelussa. Tän oppaan toinen laatija Juho, joka on useilla meidän vaellusporukan Fisketour-reissuillakin toiminut sen kohde- ja reittisuunnitelman pääarkkitehtinä, käy siis tämän jakson lopussa ihan konkreettisesti läpi näitä juttuja. Mutta tässä muutamia tärkeitä pointteja, mitä liittyy reitin suunnitteluun. No ensinnäkin se on hyvä tiedostaa, että erämaisiin kalakohteisiin johtaa harvoin valmiita polkuja tai ainakaan varsinaisia retkeilyreittejä. Jos kuitenkin bongaat jotain polkuja, esimerkiksi mönkiäuria vaikka ilmakuvia selatessa, niin niitä kannattaa ehdottomasti hyödyntää.
Toinen perusvinkki on, että reitti kannattaa suunnitella niin, että vältetään turhia korkeuskäyrien halkomisia, eli sitä, että välillä noustaan ylös ja sitten taas laskeudutaan, vaan mieluummin mennään enemmänkin korkeuskäyrien suuntaisesti. Sitten tämä kolmas vinkki on sellainen, jonka muistaa viimeistään siinä vaiheessa, kun on vaelluksella tullut kokeiltua oikein kaikkien aikojen oikoreittiä. Eli kannattaa mieluummin kävellä vähän pidempi matka helppokulkuisessa maastossa, kun oikaista lyhyt pätkä jossain haastavassa ja vaikeassa maastossa. Erityisen raskaita maastoja kulkemiseen on ainakin rakkakivikot, suot ja pajukot, jotka on pahimmillaan reilusti vaeltajaa pidempiä, eli siellä kuljetaan vähän niin kuin sen pajukon sisässä. Tässä videossa on hyvä ja opettavainen esimerkki siitä, kun lähdettiin hyvin pienen matkallisen hyödyn vuoksi ylittämään tollainen pieni suon ympäröimä oja. Voimia tohon oikoreittiin meni varmasti enemmän kuin säästyi. Mahdolliset vesistön ylitykset tulee reittisuunnitelmassa huomioida, eli käytännössä jalkaisin liikkuvalle nämä tarkoittaa reitin varrelle osuvia jokia. Sitten jos mukana on esimerkiksi backraft, niin voi harkita myös järven ylittämistä, mutta yleisesti tosiaan vesistön ylitys tarkoittaa joen ylitystä. Sopivan ylityspaikan etsimisessä sekä itse kahlaamisessa voi kulua aikaa ja energiaa, joten ihan turhaan ei kannata jokia ylitellä, mutta usein sitä ei voi kalastusvaelluksella välttääkään. Vinkkejä turvalliseen joen ylittämiseen käydään läpi nettioppaan puolella ja tämän videooppaan 3. jaksossa. Siihen, mikä on sopiva päivämatka vaelluksella, on mahdoton antaa yleisohjetta. Siihen vaikuttaa paitsi maaston helppokulkuisuus, niin myös kantamusten paino, vaeltajien kunto ja joskus sääkin. Helpossa ja tasaisessa maastossa, niin kuin vaikka jotain valmista polkua tai mönkiauraa pitkin, voi 10 kilometriä mennä aika nopeasti, mutta sitten samaan matkaan voi haastavassa maastossa saada kulutettua vaikka koko päivän. Jos kokemusta on niin sanotusta perusvaeltamisesta, niin huomioitavaa suunnittelussa on myös se, että kalastusvaelluksella on kenties vaikeamman reitin lisäksi myös vähän painavampi rinkka. Toisaalta vastapainona sitä rinkkaa ei kalastusvaelluksella välttämättä nosteta selkään kuin ehkä vain lähtö- ja paluuetapeilla. Etenkin jos kyseessä on ensimmäinen vaellus, niin kilometrejä ei kannata ahnehtia. Sopiva päivämatka voisi olla esimerkiksi 10-15 kilometrin luokkaa maastosta riippuen ja se 10 voi olla jo ihan riittävästi. Ja ei ne päivämatkat tätä pidempiä taida olla meidänkään vaelluksilla, eli suurin piirtein tohon sektoriin ne osuu. Jos meillä on ollut joku tietty pääkohde, niin sinne on ollut ehkä päivän tai puolentoista kävely, ja jos matkalle on osunut hyvä järvi tai joki, niin ollaan yövytty siinä ja kalasteltu ehkä jonkun aikaa ennen kuin ollaan jatkettu varsinaiseen kohteeseen. Viikon vaellukselle voi olla viisas valita korkeintaan 2 tai 3 leiripaikkaa, ettei leiriä tarvitse kasata ja rinkkaa nostaa selkään joka päivä, ja yksikin leiripaikka voi hyvin riittää. Leiristä käsin on sitten taas kevyt tehdä pitkiäkin retkiä pelkän päivärepun ja kalastusvälineiden kanssa. Meidän Fisketour-porukan vaelluksilla ollaan yleensä vaihdettu leiripaikkaa ehkä 2-3 kertaa, mutta joskus ollaan pidetty vain yhtä pääleiriä ja silloin yleensä sinne kohteeseen on ollut vähän pidempi kävely, esimerkiksi pari päivää. Kokonaiskilometrien laskeminen ei välttämättä ole kovinkaan relevanttia, mutta kertyisiköhän meillä useimmiten noin 50 rinkkakilometriä vaelluksen aikana. Nyt on siis käyty teorian tasolla pääjutut läpi, mitkä liittyy kohteen valitsemiseen ja reitin suunnittelemiseen. Loppuosa tästä jaksosta on varattu siihen, että käydään käytännön tasolla karttaa ja ilmakuvia tutkien läpi, että mitä elementtejä potentiaalisesta kohteesta voisi löytyä ja miten tehdä reittisuunnitelma sinne. Ne, jotka on seuranneet tätä kanavaa, niin ehkä tunnistaakin, että tämä vaellus, mikä me toteutettiin tämän oppaan puitteissa ja mitä me tässä siis nyt ollaan suunnittelemassa, toteutui jo pari vuotta sitten, mutta tosiaan tämä muu opasosuus valmistui vasta nyt ja siksi tällainen viive. Ja tämä kohde- ja reittisuunnittelu on Juhon ehdotonta erikoisalaa, niin siirrytään tässä vaiheessa Juhon karttalualaan ja mennään katsomaan, että millaisia juttuja niistä kartoista ja ilmakuvista kannattaa tutkia. Se vielä taustatietona, että oltiin jo ennakkoon päätetty, että tällä reissulla kohteena on jokin Suomen Lapin erämaista. Nettikarttana käytetään retkikartta.fi-palvelua, mutta muitakin vaihtoehtoja löytyy. Jos kohde olisi Norjassa tai Ruotsissa, niin niiden nettikartat ja ilmakuvat löydät oheisista linkeistä.
Ja koska tämä meidän vaellus, jota tässä siis vielä suunnitellaan, on tätä julkaistessa jo toteutunut, niin laitan muutamaan kohtaan videopätkiä reissulta. Ne toimii vertailukohtana sille, miltä Juhon kartalla tutkima kohde näytti todellisuudessa maastossa. Eli nyt käydään läpi tarkemmin kalastusvaelluksen suunnittelun vaiheita, muun muassa kartan tutkimista, kohteen etsintää, reitisuunnittelua ja ilmakuvien hyödyntämistä. Tässä meillä on retkikartta.fi aloitusnäkymä ja vasemmalta hakupalkista löytyy käyttöohjeet. Nämä jää helposti ehkä lukematta, mutta sieltä voi löytyä ihan hyödyllistä tietoa ja vinkkejä tämän palvelun käyttämiseen. Oikealta valikosta avautuu taustakartat, joista tulee käytettyä pääosin maastokarttaa ja ilmakuvaa ja joskus rinnevarjostusta. Karttamerkkien selitykset on hyvä tuntea, ne löytyy täältä oikealta karttatasot kuvakkeista maastokartan selitteen kohdalta. Tästä näkee retkikartassa käytettyjä merkkiä selitykset ja nämä kannattaa käydä itsekseen rauhassa läpi, mutta käydään kohta pikaisesti tärkeimmät merkit, joilla pääsee hyvin alkuun. Alempana tässä on sitten karttatasot, joista saa auki alavalikkoja ja sieltä kartalle näkymään haluamia ominaisuuksia. Esim. Metsähallituksen ylläpitämiä rakennuksia, autiotupia, laavuja ja muita semmosia. Ja myös erilaiset rajoitusalueet vaikka luonnonsuojelualueilla. Ja sitten metsästyksen ja kalastuksen osalta löytyy myös infoa, kun haluaa tietää esimerkiksi minkä luvan tarvii millekin alueelle. Jakoavain ja mittakuvakkeesta tästä pääsee mittatyökaluun, eli mittailemaan pituuksia. Näin, otetaan täältä tuosta vaikka klikataan aina kerran haluamaansa kohtaa ja tuplaklikkaamalla sitten se loppuu. Ja sitten jos haluaa merkata, tehdä omia karttamerkintöjä, niin lisää omia karttamerkintöjä kohdasta ja tänne alas saa laitettua vaikka omaan tekstiin, että lähtöpaikka ja se voi klikata tuonne ja sitten kirjoitetaan tuohon vaikka silta ja klikataan se tuonne. Näin voidaan tehdä omia karttamerkintöjä ja sitten jos tämä haluaa tulostaa, niin ne näkyy suoraan siinä, että mitä kaikkia tärkeitä muistiinpanoja on laittanut itselle ylös. Ja olennaisimpia karttamerkkejä, joilla pääsee alkuun, niin katsotaanpa niitä nyt. Eli vesistöt on merkattu sinisellä, metsäalueet valkoisella, suoalueet on sitten tämmöistä haalean vihreätä tai harmaa sinistä ja vaikeakulkuisilla soilla on lisäksi tämmöinen sininen raidoitus, mikä tuossa esimerkiksi. Ja avoimet alueet, avoimet maastot on tämmöisellä haalean oranssilla tai rusehtavalla pitkällä viivalla. Ja sitten nämä harmaat alueet on avokalliota ja tuossa mustat kampamaiset kohdat, ne on sitten jyrkänteitä, jotka täytyy siis kiertää. Ja tässä näkyy maanpinnan muotoja, eli korkeuskäyrät on tämmöisiä ruskeita kiemurtelevia viivoja, joita täällä menee. Ja niiden käyräväli on Suomessa 5 metriä. Sitten täällä on tämmöisiä mustia pieniä kolmioita, ne on kiviä. Ja täältä kun löytyy vähän kivikkoisempia paikkoja vielä, niin voi olla ihan semmoista louhikkoa, eli aika hankala kulkusta todennäköisesti. Ja katsotaanpa sitten täältä rakennuksia Näätämön kylältä. Eli rakennukset on tämmöisiä eri värisiä suoraviivaisia neli- tai useampikulmaisia. Ja teitä tässä on nämä punainen on tietenkin vahvempi isompi tie ja sitten tämmöisiä mustia ohuempia viivoja, niin nekin on teitä. Ja sitten mönkkäriuria ja polkuja on tämmöiset katkoviivat. Niitäkin on vähän eri vahvuuksia. Tässä näkyy esimerkiksi tuossa on vähän vahvempi kuin täällä näin. Sitten kun zoomaa karttaa reilusti ulos, niin näkee nopealla silmäyksellä Suomen Lapin korkeuksia. Mitä tummempi ruskea, niin sitä korkeampaa aluetta. Esimerkiksi täällä käsivarressa on useita yli 1000 metrin huippuja, kun taas Vätsäriseutu täällä on semmoista muutaman 100 metrin korkeutta merenpinnasta. Nyt kun ollaan katsottu kartaluvun perusjuttuja ja työkaluja,
niin lähdetäänpä kartoittamaan konkreettisesti jotain tiettyä kohdetta, minne voisi tehdä kalastusvaellukseen. Ja sitten kun sellainen löytyy, niin tutkitaan erilaisia reittivaihtoehtoja, potentiaalisia leiripaikkoja ja päiväretkikohteita. Määritetään tässä kohtaa jo, että vaelluksen ajankohta tulisi olemaan heinäkuun lopulla, jolloin kaikki Lapin korkeimmatkin vesistöt on varmasti jäistä vapaat. Ja en nyt ala ajankäytön takia selaamaan läpi koko Lappia, vaan on tässä päättänyt valita kohteeksi riittävän syrjäisen, mutta kohtuudella parissa päivässä saavutettavan kohteen. Ja mieluiten semmoinen alue, jossa ei ole tullut ennen käytyä. Ja sellainen löytyy esimerkiksi täältä Suomen suurimman erämaa-alueen eli Kaldoaivin Inarin puoleiselta osuudelta läheltä Norjan rajaa. Täältä. Katsoin etukäteen, että tämä olisi aika mielenkiintoisen olosta seutua, enkä ole täällä koskaan käynyt. Mitataan saman tien tästä matka Linnuntietä lähimmälle tielle Näätämöön noin 17 kilometriä ja tähän kun lisää jonkun 5-10 kilometriä, niin saadaan varmaan aika lähelle realistinen matka. Sitten kun kuitenkin tulee aika paljon mutkia matkaa. Eli tämä olisi aika syrjäinen, mutta kuitenkin vielä parissa päivässä saavutettavissa oleva kohde. Että jos sinne tulisi joku 22-27 kilometriä matkaa, niin ei ole ihan mahdoton. Olettaa, että tässä olisi jonkun verran ehkä mönkiä, uria tai polkuja hyödynnettävissä, eikä ihan älyttömästi nousu- ja laskukilometrejä. Polut ja mönkkäriurat nopeuttaa patikoimista etenkin sellaisella metsäisellä seudulla siltä osin, että ei tarvitse olla jatkuvasti sitten kompassi kädessä pysähtelemässä ja ottamassa uutta suuntaa. Ja kova polku on myös nopeampi ja kevyempi kävellä kuin pehmeä tai kivikkoinen maasto. Kauempaa katsottuna tämä näyttäisi olevan aika mielenkiintoisen ja houkuttelevan näköinen alue. Tässä useampi joki yhdistyy samaan uomaan ja lähistöllä on myös useita helposti saavutettavia järviä tässä näin. Ja sitten vähän isompaa järveä ja lomperoa täällä kauempana myöskin. Katsotaanpa nopeasti paljonko tuolta esimerkiksi tänne matkaa. Joku 4,5 kilsaa varmaan tulee mutkineen tuonne. Eli on ihan päiväretkikohteena saavutettavissa. Katsotaanpa sitten täältä karttatasoista ilmakuvista vähän tätä aluetta. Jos tässä vaikka pitäisi useamman yö semmoista perusleiriä ja voisi tehdä sitten päiväretkiä eri puolille. Ja tässä kohtaa muuten kannattaa laittaa näytön kirkkaus mahdollisimman kirkkaaksi, että näkyy sitten nuo vesistöalueet, tummuudet ja vaaleudet sitten mahdollisimman tarkasti, tietää vähän, että kuinka syvää siinä on. Okei, tää näyttäisi ihan hyvältä. Pääosin on syvempiäkin paikkoja, ei mitään tosi syviä tuossakaan, mutta täällä ihan hyviä lomperoita näyttäisi olevan. Suvantoa molemmissa suunnissa. Täällä vähän pitemmältäkin matkalta. On tässä toki tuommoisia aika kivikkoisen näköisiä matalia koskipaikkoja, jotka voi sitten kuivina kesinä olla vähän turhankin kuivia ja vähän vetisiä. Katsotaan vielä no ihan lähijärvet tuosta, että onko niissä vettä. Ei mikään erityisen syvä, ei ehkä ihan kirkkaammasta päästä oleva järvi. Tästä näkee sitten myös sen samalla, että osa virtapaikoista, kun ne on sen verran kivikkoisia, niin niistä pääsee todennäköisesti kahlaamaan melko hyvin yli, etenkin jos on kahluuhousut mukana. Eli liikkuminen vähän eri paikkoihin tällä alueella ei pitäisi tuottaa suurempia ongelmia. Tästä voi omaa karttaa vaikka merkata heti, että tietyt alueet voisivat olla hyviä vesistöylitykseen. Eli tuommoiset leveämmät kohdat, missä ei ole mitään kunnon valkoisia kuohuja. Tuossa on luultavasti ihan pari pientä vesiputoustakin. Tässä voisi olla ihan niin yhtenä tämmöisenä spottina ihan hyvän oloinen, otollisen oloinen leiripaikka, koska tää on lähellä koskea ja tätä jokien yhtymäkohtaa ja sitten on tuommoinen syvempi lompero tuossa vieressä, eli kalastuksellisesti voisi olla aika mielekäs. Ja puitakin tässä taitaa löytyä jonkin verran, niin kuin näkyy ilmakuvista. Ja puuthan tuo tietenkin tuulelta suojaa ja sitten siihen saa helposti laitettua kuivausnarua ja tarppia ja ehkä siltä voisi löytyä jotain poltettavaa oksaakin maasta,
Muutenkin puuttuu ainakin itselle semmoista mukavaa fiilistä lisänä. Ja tää on kuitenkin sen verran avoimen olosta, että tuuli pääsee tuohon puskemaan jonkun verran, niin itikatkaan ei välttämättä ole niin pahasti häirittämässä kuin sitten jossakin tiheämmässä metikossa tai pusikossa. Ja ilmakuvasta kun nähdään, että tässä on aika vaalean näköistä tuo maaston väri, niin tässä voisi olla semmoista hiekkapohjaisen tyyppistä pintaa, jossa löytyy usein mukavan tasaisia telttapaikkoja. Ja ylipäätään kun on vähemmän korkeavartista kasvillisuutta, niin aika kiva ja helppo kulkusta kenttää niin olla ja puuhailla. Käytetään vielä ilmakuvaa pois, niin nähdään varmoilla, että tässä ei ole juuri suota tässä kohtaa, eikä näytä olevan. Ja tässähän on korkeuskäyräkin heti tässä ihan rannan tuntumassa, niin jos sattuisi tulemaan kunnon rankkasateita, niin ei ehkä ihan heti nousisi vesi kuitenkaan siihen leiriteltalle. Nyt on semmonen fiilis tästä alueesta, että tämä voisi olla aika hyvä tämmönen perusleirialue ja tästä voisi tehdä tosiaan sitten päiväretkiä eri puolille. Ja seuraavaksi lähdetäänkin katsomaan sitten reittiä tänne paikalle. Eli täällä olisi nyt se meidän kohteen perusleiri. Ja Linnuntietähän sinne oli matkaa 17 kilometriä Näätämön kylältä. Ja mä nyt ajan säästämiseksi mittoilin ja tein vähän merkintöjä tuonne, niin lähdetäänpä katsomaan tarkemmin, että miten tämä asia tapahtuu. Tästä aloitin ihan tuosta tien varrelta mittaamisen aluksi tuota tietä pitkin, sitten tämä muuttui poluksi ja sitä jatkuu tässä varsin pitkään. Nyt mennään aika vauhdilla kuitenkin tämä alakukohta. Tuossa näyttäisi olevaa silta ja sen voi ilmakuvasta tarkistaa, että näinhän siinä onkin ja aika komea koski siinä alapuolella myös. Ja tässä jatkuu polku ja täällä oli sitten Kallojoen yhtymäkohta, niin tuossakin näyttäisi olevaan silta paikoillaan. Tässä on sitten polkujen risteys ja aika hyvin näkee tästä ilmakuvasta, että tässä menee selkeästi vahva ura, eli varmasti mönkkäri jälkeä menee eikä pelkästään semmoista kävelypolkua. Täällä heti kun mennään vähän tiheämpään metikköön, niin se polku tai ura ei näy enää niin selkeästi ilmakuvassa. Täältä lähdettiin jatkelemaan tänne ja tähän tuli matkaa semmoinen 14 kilometriä. Otin sen välietapin tuohon muistiin mitatessa ja sitten laitoin, että tässä voisi olla hyvä yöpaikka ekalle yölle. Ei tule liian paljon kilometrejä heti. Ja tuossa on tuommoista hiekkarantaa, voisi olla ihan kivaa leiriytymisaluetta. Vähän tuommoista suomaista ja puustoa löytyy sieltä. Ei nyt ihan parhaasta päästä, mutta menettelee varmasti ekalle yöllä ainakin. Ja tästä oli pari kilometriä, kunnes tämä polku sitten loppui tuohon kohtaan. Tässä tulisi sitten tehdä ratkaisu, että lähteekö oikaisemaan tuosta, ja jolloin tulisi joen ylitys tuolla. Kurkataanpa se. Näyttää ihan hyvältä. Elikkä leveähkö tuommoinen matalan oloinen koski. Menee varmasti kahalukamppeilla tai krokseillakin, kun turvallisesti kävelee rauhassa. Niin yli 3,5 kilsaa tuli tuo oikoreitti. Ja toinen vaihtoehto olisi, etenkin jos olisi huonompi keli vaikka, niin voisi mennä tuonne rajalle ja siellä on poroaita ja mönkkäriura. Niin sitä pitkin kun kulkee, niin pääsee tänne ja tosiaan ei ollut kovin paljon pitemmästi, niin voisi olla ihan hyvä vaihtoehto kiertää sieltä. Eli tästä kun laskee kaikkinensa mitä tulisi tuonne matkaa näillä mittauksilla, niin 4, 2 eli 6 kilometriä ja ekan päivän patikka olisi tuo 14 eli 20 kilometriä näillä mittauksilla ja varmasti siellä on mennyt aika moni mutka mitatessa suoraksi, joten siihen voi ehkä vaikka 2 kilometriä laittaa lisää, niin ehkä menee aika kohille, jos olisi 22 kilometriä tuo kokonaismatka. Ei ole 2 päivään paha patikoida sitä. Ilmakuvista pystyy jo hyvin etukäteen katsomaan vähän
otollisia kalapaikkoja kohteesta. Tai sen ehkä, että onko niitä siellä. Tästä nyt kun katsotaan tätä ihan lähialuetta perusleiristä, niin tässä on aika monta tämmöistä kosken jälkeistä loppuliukua tuosta ja täällä ja tässäkin, ja aina välillä näkyy noita syvempiä poteroita, tummempia paikkoja, niin niissä on kalalla tilaa olla. Ja joitakin niskoja täällä on myös. Tuolla on vähän matalampi loppuliuku, ei välttämättä niin otollinen paikka. Tässä on sitten ehkä tuommoista virtapaikkaa, kivikkoa ja saattaa olla syvempääkin kohtaa tuossa. Ja sitten tässä on taas kapeampia, ehkä vähän virtaa, ja tässä on tämmöinen väliniva tai välisuvanto, ja tässä on taas loppuliuku ja edelleen näkyy tuommoista tummempaa aluetta tuolla. Niin nämä on kaikki otollisia kalapaikkoja. Täällä on myös tummempaa aluetta tuossa, ihan melkein rannasta lähtien. Tuo länsiranta on ehkä siinä mielessä parempi. Tosin tuossa syvä ja matala rajallakin voi olla hyvää kohdetta. Joo, kyllä täällä ihan otollisia paikkoja löytyy. Kurkataanpa vielä sitten tuolta tuo yksi isompi järvi, että miltä se näyttää. Ja ehkä näitä välilomperoita myös. Täälläkin on, tuossa voisi olla ihan hyvä oloinen niska, siinä on kapeampi syvä kohta tuossa. Ja tässä on jonkinlainen loppuliuku, tämmönen hyvän näköinen välilompero, syvempiä uomia täälläkin. Ja sitten tää itse järvi. Tässä on useita tämmöisiä pikkulahtia tai poukamia ja sitten on niemennokkia ja tuolta tulee vielä Puronsuu tuonne ja saaria täällä oli kans muutama täällä näin. Ja sitten tämmönen syvempi salmi, kapeikko tuossa, niin vaikuttaisi ihan otolliselta alueelta tämäkin. Ja täältäkin tulee vielä 2 puroa. Eli aika montakin tämmöistä hyvää olosta paikkaa tälläkin järvellä. Nyt kun on katsottu menoreitti tänne pääkohteeseen, niin voisi pohtia, että voisiko sieltä tulla takaisin jotakin eri reittiä. Ja mä tein tämmöisiä mittauksia vesistöjä pitkin, koska me ollaan monesti hyödynnetty backraftia, eli tämmöistä ilmatäytteistä vesikulkuneuvoa, kajakin tyyppistä kampetta, ja aloin mittailemaan sitten täältä, katsomaan vähän ilmakuvista tätä jokea heti, että pääseekö, onko mitään mahdollisuuksia ja järkeä lähteä kokeilemaan, niin aika pitkiä matkoja täällä näytti olevan tuommoista suvantoakin, mutta on sitten kyllä paljon tämmöistä matalampaa ja rännimäistä jokimesta, eli tässä voi joutua tekemään semmoisen päätöksen, että meloo joitakin kilometrejä ja sitten suosiolla pakkaa raftin rinkkaa ja lähtee kävelemään, ja 8 kilometriä oli tähän kohtaan, laitoin siihen tuommoiseen välietapin, koska tästä eteenpäin sitten pääsi taas melomaan aika pitkästi. Sitten tästä vaan kattelee ilmakuvista tätä jokea, ja oli ajatus, että tuosta kohtaa voisi lähteä sitten taas oikomaan ja ylittää Näätämöjoen. Ja tästä kun laitetaan ilmakuvaa pois, niin täällä näkyy polkuja menevä ja pääsisi tämmöiselle järvireitille, jota pitkin sitten
voi meloskella aina tielle asti. Ihan muutamia tuommoisia kannaksia pitää ylittää. 30 kilometriä tuli tästä matkaa kaikkinensa. Ei ole pahaa kuulonen sekään. Eli hyvä vaihtoehto paluureitiksi. Nyt on kakkososakin käyty läpi ja jäljellä on enää se vaellussuunnittelun huipentuma, eli se itse vaellus. Kolmososassa lähdetään siis Juhon kanssa toteuttamaan tämä äsken tehty kohde- ja reittisuunnitelma ja nähdään, että osuko meidän arvelut kalapaikkojen suhteen sinne päinkään. Jätähän videolle tykkäys, jos matkaan tarttuu uutta tietoa ja pistä kommenttia, mihin kohteeseen tai erämaahan sua kiinnostaisi tehdä kalastusvaellus. Ja muista hyödyntää myös nettiopasta, joka löytyy helpoiten pikalinkillä kalastusvaellus.fi. Nähdään 3. jaksossa ja silloin onkin jo rinkat selässä ja suunta kohti tuntematonta.